There are many ways to engage in digital youth work. Here are some examples to inspire your digital youth work. Niin, mitä maker-kulttuuri on? Yhdessä tekemistä, yhdessä opettelua, yhdessä rakentelua, kaiken kiinnostavan äärellä. Kiinnostavat usein on meidän mielestä jotain teknologiaa ja luomista. Ja mahdollisesti opetetaan muita, näytetään mitä on saatu aikaisiksi ja jaetaan sitä osaamista, hiljaista tietoa. Ja sitten toinen on se, että käytetään aika ennakkoluulottomasti uusia teknologioita. Meidän ehkä tärkein tehtävä teknologian kasvatuksen suhteen on se, että me poistetaan pelkoa siitä, että pitäisi olla ihan hirveän ammattilainen kaikessa mahdollisessa teknologiassa, jotta sitä voi oikeasti käyttää nuorten kanssa. Mikä on mun mielestä aivan järjetön ajatus, koska eihän kukaan oleta, että me ollaan snooker-ammattilaisia tai kahvinkeiton ammattilaisia tai meidän tarvitsisi olla kädentaidoissa ompelijattaren koulutus, jotta me voidaan käyttää niitä nuorisotyössä. Meidän vahvuus on nuorisotyö ja nuorisotyöntekijöiden vahvuus on nuorisotyö. Tässä saa nuoret irti onnistumisen kokemuksia, ne oppii uusia taitoja, ne pääsee toteuttamaan itseensä luovalla tavalla. Ne todennäköisesti oppii taitoja, joita ne tarvitsee teknologisoituneessa maailmassa, ne ymmärtää teknologiaa ympärillään paremmin. The youth service have worked hard actually to get to know the families of the young people, and they had stories to tell, and so it felt like an important learning opportunity for a wider audience. In terms of technology, it's quite straightforward because most of these young people are very, experienced with using technology, like all young people really, and not least because their families are scattered all over the world. So then we needed to just develop the storytelling strategies to support them in being able to tell their stories. So we used YWeLP Theatre of the Oppressed methodology for that. The learning outcomes for the young people, I think for me personally as a youth worker on the project, to see that they realise that their voice is important and what they have to say is really important. Nuorisotyöntekijä is a national online youth club in Finland. Young people use it to hang out, to meet friends, but they're also able to engage with youth workers here. Nuorisotyöntekijä is just like a real youth club, as it has youth work professionals from all different cities working there. Other organisations that support young people also are present on Nuorisotyöntekijä. It has its own room in Habbo Hotel, a place for young people to meet online. It can be used for chatting and for multiplayer games. Seekers in Gaming is a project coordinated by the Finnish Association for Mental Health, focusing on community and reducing loneliness. Meidän Discord-serveriltä voi löytää ystäviä ja kavereita ihan samalla tavalla kuin, näistä normaaleista muistakin yhteisöistä, monista yhteisöistä. Ja tarkoituksena on myöskin sen pelaamisen kautta se, että voidaan tavallaan nostaa niitä pelaamisen positiivisia puolia ehkä enemmän esille. Via Discord and Twitch platforms, Seekers in Gaming has succeeded in reaching young people who need help but would not be able or willing to seek it themselves. Osalla nuorista se saattaa olla heidän joko tärkein tai ainoa sosiaalinen yhteisö, mihin kuuluu. Jokaisen nuoren kaveripiiri ei välttämättä löydy samasta koulusta tai samasta kaupungista. Niissä yhteisöissä tosi usein on se, että ei ole välttämättä siis sosiaalisia tai fyysisiä rajoitteita samalla tavalla kuin voi sitten olla kasvokkain kohdatuissa tilanteissa. Pelaaminenhan on monelle näille nuorille ja aikuisillekin voi olla semmoinen ainut positiivinen asia elämässä. There is much more to gaming than just gaming. Young people can also start building games. The coaching program in Oulu and Tampere is aimed at young people interested in the gaming industry. 2/3 meillä kävijöistä lähti sitten jatkamaan joko töihin, harjoitteluun tai opiskelemaan. Siihen meni suuri osa ja se on aika kovia lukuja siinä. Ja sitten loput oikeastaan, semmoinen merkittävä on, ainoastaan 12% meiltä palasi työttömäksi työnhakijaksi.
se oli yksi ehkä avainasia, se ratkaisu, mikä me tehtiin siinä, kun me suunniteltiin sisältöä ja sitä resurssia, oli se, että me sidottiin siihen molemmissa kaupungeissa myös yksi ihminen sieltä nuorisotyön puolelta, joka päivittäin oli sen ryhmän kanssa ja teki vähän semmoista yksilövalmentajan työtä ja ryhmäohjaustyötä siellä sisällä. Mä luulen, että se aika vahvasti näkyy noissa meidän tuloksissa, että kun siellä on sitten mietitty yhdessä sen nuorisopuolen työntekijän kanssa myös niitä jatkopolkuja ja suuntautumisia sieltä, niin sen takia nuo luvut on aika kovia. Sekä sitten mennään enemmän tuonne niin tavallaan sosiaalisten kontaktien puolelle, niin kyllähän niin lähes poikkeuksetta niin kaikki nuoret mainitsee sen, että täältä on tullut uusia kavereita. Ja on ehkä se ensimmäinen paikka, missä tuntuu siltä kotoisalta ja saa olla oma itsensä.